Columbus-projekti on 3-vuotinen ja se alkoi 1. marraskuuta 2008. Projektin tavoitteena on rakentaa yksilöllinen polku asiakkaan työllistämiseksi yksityiselle sektorille sekä yksilöllisen palvelun tuottaminen yrityksille. Mikä on Columbus-projekti ja ketkä ovat siinä mukana? Columbus-projekti on Loimaan seutukunnan rakennetyöttömyyshanke, jossa hakijana on ollut Loimaan seudun työkeskuksen tuki ry. Ja projekti kestää 3 vuotta, on ESR-rahoitteinen projekti ja Loimaan seutukunnan kunnista on mukana Aura, Oripää, Koski ja Marttila. Ja heillä on tosiaan ollut tarvetta. He on ymmärtänyt sen, että tarvitaan sosiaalista työllistämistä ja he on halunnut lähteä tukemaan tätä projektia. Mitkä ovat projektin keskeiset asiat ja tavoitteet? Projekti luo yksilöllisen polun asiakkaalle työelämään tai koulutukseen. Lisäksi tehdään yhteistyötä yritysten kanssa ja tarkoituksena on, että luodaan Loimaalle oma sosiaalisen työllistämisen malli. Mikä on projektin varsinainen kohderyhmä, kenelle se on tarkoitettu? Meidän asiakkaat tulee Loimaan TE-toimiston kautta, eli TE-toimisto valitsee asiakkaat meidän projektiin ja iältään he on 18-63-vuotiaita. Miten projekti vaikuttaa työnantajan ja asiakkaaseen? Meidän tarkoituksena on, että työnantaja saa juuri sen oikean ihmisen heille töihin. Asiakas, kun hän tulee meille, niin tarkkaan tehdään alkukartoitus, että millaista työtä hän on hakemassa ja onko hänellä tarvetta ehkä sitten lisäkoulutuksiin tai johonkin muunlaiseen apuun sitten. Miten projekti on edennyt? Projekti on edennyt todella hyvin, että asiakkaita on ollut paljon ja sijoituksiakin on tullut tosi mukavasti, että noin 30 on saatu sijoitettua.